No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jontte Loksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video aina on, että YouTube vlog päivä 48 enää YKK. Tää on vissi toises viimeinen jakso. Joo. Kyllä. Mä ajattelin tän kuvauksien jälkeen syödä toi kebab-rulla ja sen jälkeen mä editoin tai laitan renderöinnin ja sitten laitan YouTuben latauksen ja sitten mä menen vessaan pesemään hampaat ja käyn suikkussa, koska tänään on suikkupäivä. Joo. Kyllä. Ja mä äsken sanoin äänen, että mun täytyy opetella syömään keittiöpöydästä, niin kai musta täytyy. Menis varmaan noin astiat niin helposti tiskikoneeseen. Kyllä. Kyllä. Mutta joo, se on moro.